Mahtavaa. Täällä on nyt meillä Jenna mukana. Ollaan nyt meidän näitä vuosikeskusteluita käydään yli vuosi sitten, kun tehtiin Brit-ohjelma, niin saatiin pienet keskustelut. Meillä on ollut hieman teknisiä ongelmia tuossa ensimmäisellä vedoksella. Nyt kokeillaan uudestaan ja toivotaan, että kaikki saadaan nyt nauhoitettua mukaan. Mutta jos annat pienen tavallaan kuvauksen, että mistä päin Suomea oot ja oliko se myös, oot ollut samalla paikkakunnalla, kun olit mukana ja vähän, että Mhm. mitä teet. Joo, eli mä oon Jenna Kemistä, Pohjois-Suomesta ja oon asunut täällä nyt, laskeskelin eilen, että varmaan joku 6 vuotta. Eli asuin täällä myös silloin, kun aloitettiin Bridge-ohjelma. Yes. Mm. No, jos nyt ensinnä kuvailisit sitä, että mitä kaikkea nyt vuoden aikana on tapahtunut siitä, kun ollaan tehty ja Mm. ollaan lopetettu myös Split-ohjelma. Mm. Joo, eli vuosi sitten mä kävin päivätöissä ja vähän testailin kaveriporukan kesken näitä tanssiohjauksia, että pidin sellaisia pieniä ilmaisia työpajoja, missä pääsi harjoittelemaan ja kokeilemaan, miltä se tuntuisi ohjata. Ja sitten kesällä osallistuin tähän Bridge-ohjelmaan, mikä sitten vähän toimi semmoisena hyvänä sysäyksenä alkaa oikeasti rakentaa niitä tanssitunteja tänne alueelle. Niin siitä siis sitten lähti, että syksyllä aloitin ensimmäiset tanssikurssit ja edelleen tanssikurssit pyörii. Yes. Ja toisena oli myöskin sit sulla, mitä halusit myös työstää, oli se tavallaan se oma taiteellisempi, luovempi prosessi Mm, ja mitä se tekeminen on sillä saralla, niin mitä ehkä sen kanssa mm, on nyt tapahtunut. mm. Joo, eli samaan aikaan aloitin sen oman tämmöisen luovan prosessin kautta residenssityöskentely viime kesänä, kun aloitettiin se Bridge-ohjelma. Ja se on kulkenut tässä rinnalla nyt näiden tanssikurssien ohella. Et mä oon varannut itselleni aikaa kalenteriin siihen omaan projektiin, millä nyt ei varsinaisesti ole vielä nimeä. Mutta mulla on ollut siellä aina varattuja aikoja, että tässä kohtaa mä jatkan tätä. Mm. Ja sitten se, mikä oli mielenkiintoista, että vaikka se oli rajattu omalle alueelle, niin samaan aikaan kun mulla oli sellainen tanssikoreografioinnit tunneille ja kaikki harjoittelut ja suunnittelut, niin ne kaikki alkoikin keskustelleen toistensa kanssa keskenään. Että se kaikki ympärillä oleva tekeminen tuki myös sitä mun omaa luovaa henkilökohtaista projektia. Mm. Ja tavallaan siihen niin alkoi ammentaa myös niin kaikkia, mitä imi kirjoista, elokuvista, mistä tahansa. Että se alkoikin jotenkin elää ja hengittää siellä omassa arjessa ihan eri tavalla. Että se pelkkä kalenterointi auttoi siihen, että tässä mulla on niin aikaa työskennellä, mutta sitten se kuitenkin oli siellä joka puolella mukana. Mm. Projekti on edelleen työ alla. Nyt se on ollut sellaisessa reflektointivaiheessa, että täytyy miettiä, että mitä teen. Ja, ja tässä reflektoinnissa mä oon käyttänyt niitä Bridge-ohjelmaan työkaluja, että on voinut palata taas vähän siihen niin alkukysymyksiin, että mikä mua inspiroi tai mitä mä nyt oon tekemässä, että mihin suuntaan mä nyt lähden tätä viemään, koska mahdollisuuksia Mm. olisi vaikka kuinka paljon, mutta nyt tarvii semmoisen hetken Mm. istumisen alas, että mitä mä nyt oikeasti teen. Mm. Kyllä. No, mitkä on nyt semmoiset ehkä työkalut, mitä vieläkin ehkä käyttää, tai mitä sieltä ohjelmasta on tavallaan tullut, että mitä vieläkin on mukana ja mitkä on siellä apuna. Vähän jo niistä Mm. mainitsitkin, mutta Mm. mitä sieltä on mukana vielä auttamassa. Joo, eli mainittiin tuossa ne semmoiset alun kysymyspatteristot, niin se on semmoinen, mihin mä aina palaan, koska se jotenkin tuo sen huomion taas siihen ydinasiaan. Ja se isoin kysymys, mikä pitää olla kirjoitettuna seinään, että mikä mua inspiroi. Että
tavallaan se motivaatio ei lopaha siitä, että lähteekin tekemään väärään suuntaan Mm. sitä omaa työskentelyä tai tanssitunteja. Mm. Ähm, Sitten toiseksi se, se ajatus siitä, että siinä ohjelmassa yhdistettiin paljon sitä liikettä, kirjoittamista ja sitten kaikkia niitä työkaluja, niin se on avannut sen, että pelkästään miettimällä asioita mä en ratkaise mitään, vaan että mun täytyy pysyä liikkeessä, jatkaa Mm. kirjoittamista, tehdä niitä omia systeemejä, miten mä saan ne asiat muistiin, mitä mun tarviikin muistaa. Ja sitten tavallaan se ylimääräinen sälä, mitä mä vielä prosessoin, niin ne saa pyöriä siinä taustalla. Vähän niin kuin pyykkien pesu. Että osa prosessoituu ja osa on jo siellä käsiteltävä. Mm. Mm. Seuraavaksi. No mikä ehkä isoin muutos on tapahtunut tämän vuoden aikana, jos miettii sitä sun kokonaisuudessaan omaa elämää ja sitä työtä, mitä sä teet? Mm. No siis esittelin tuossa alussa, että olin vuosi sitten päivätöissä. Ja Mm. tietenkin on tapahtunut paljon asioita ihan olosuhteidenkin pakosta, mutta nykyään en ole enää päivätöissä, vaan saan ohjata noita tanssitunteja ja keskittyä siihen omaan luovaan prosessiin tässä niin ihan kokopäiväisesti melkeinpä. Et, et, sillä lailla paljon on muuttunut vuoden aikana, että työnkuva on muuttunut sieltä sosiaalipuolelta, sosiaali- ja terveyspuolelta ihan tähän tanssiohjauksiin. Mm. Mm. Niin. No, mitä ehkä jos siellä on joku, joka kuuntelee ja miettii myöskin, että ehkä olisi tavallaan mielenkiintoista ehkä, että onko tämä itselle ja lähteekö mukaan, niin mikä olisi tavallaan sun viesti, miksi sä sanoisit, että olisi, sä suosittelisit tai miksi sä ajattelisit, että se on myös sulle toiminut? Mm. Siis jos yhtään miettii sitä, että mitä haluaa tehdä elämälle, että uskaltaisinko mä nyt hypätä johonkin tanssiohjaajaksi, liikuntaohjaajaksi, johonkin luovaan työskentelyyn, niin ehdottomasti ei tarvi heti hypätä pois päivätyöstä, vaan että tässä pääsee niin oikeasti miettimään rauhassa niitä omia arvoja ja miten sitä alkaa rakentaa sitä omaa polkua eteenpäin. Et ehdottomasti, jos yhtään on semmoisessa tienhaarassa, että pohtii iltasi, että mitä mä teen. Mm. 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 Päästä eteenpäin niistä Mm. lukoista, Mm. kohdista. No, ennen kuin otan sun viimeisen tavallaan viestin tai viimeiset sanat, niin Mm. nyt kun mä oon esittänyt paljon kysymyksiä sinulle, niin mikä olisi kysymys sinulta minulle? Mun mielestä on yhtä reilua antaa se mahdollisuus ja saa laittaa tiukkaan pisteeseen. Okei. Tätä, öö, nyt kun sä rakensit sen ohjelman omasta pitkästä kokemuksesta ja siinä on niin paljon tietoa ja osaamista siinä ohjelman sisällössä, niin onko jotakin kuitenkin, mikä on yllättänyt, niin kuin, mitä se on tuonut meille osallistujille? Et mikä on ollut yllättävintä, mitä sä oot nähnyt meidän prosessissa? Mm. No, ehkä sä myöskin tuossa sanoit, että sä todellakin hyppäsit siitä tavallaan arki, arkityöstä siihen tavallaan kokonaan siihen tanssimaailmaan, siihen tanssin työhön, niin se, että se on tapahtunut vuoden sisällä, on iso asia. Ja ehkä kun kaikkien kanssa keskustellut ja kaikkien matkaa nähnyt, ketkä oli nyt meidän ensimmäisessä ryhmässä, niin ehkä se isoin, mitä totta kai toivoinkin, mutta se on ollut äärettömän jotenkin todella riemukasta nähdä, että ne asiat on todella vaan niin jotenkin loksahdellut paikalle.
että siellä ei ole ollut sellaista jotenkin ylitsepääsemätöntä ressiä ja niin kuin huolta vaan ne on vaan niin kuin jotenkin vaan niin kuin loksahdellut ja sitten olette vaan mennyt niiden mukana. Että totta kai ei se nyt ole vaan, että ne nyt niin kuin sormia napsauttamalla on tapahtunut, kyllä niitä eteen on joutunut vähän hommia tehdä, mutta se, että ne ei ole tuntunut jotenkin teille semmoiselta, tai ainakaan se, mitä me ollaan keskusteltu, niin ei ole jotenkin tullut itselle sellaista oloa, että olisi sitten ollut jotenkin semmoista apua, mitä nyt tulee, vaan se on vaan jotenkin silleen, no okei, okay. Ja tosi paljon jokaiselle on tapahtunut asioita, niin se on kyllä sellainen, mikä ehkä sitten toisaalta on ehkä tietyllä lailla yllättänyt, että kuinka paljon vuoden sisällä on asioita tapahtunut, mitä Mm. totta kai toivo, koska jos miettii omia alkuaikoja ja omaa tavallaan työhistoriaa tällä alalla, niin on se välillä ollut tosi raskasta. Ja on Mm. käynyt läpi burnoutit ja on käynyt läpi ne kaikki haasteet ja vaikeudet ja ne epätoivon tilat ja ne vaiheet, että pitääkö tämä ala vaihtaa, koska tuntuu, että onko tässä niin kuin mitään järkeä. Mm. Niin nyt tavallaan kun on totta kai käyttäjä on luonut niitä omia työkaluja siihen, että pysyy jotenkin ja jaksaa tehdä tätä ja pysyy itse kuitenkin vahvana sen asian kanssa, niin se, että nyt näkee, että se on teille niin jotenkin lähtenyt ihanasti loksahtelemaan paikalle, niin asiat, mitä te haluatte, niin se on kyllä, mikä antaa ihan järjettömästi ja on Mm. todella riemukas siitä, että ne Mm. asiat tapahtuu. Siltä se on tuntunutkin, että asiat on vaan niin loksahellut ja tuntuu, että oli niin oikea-aikaista osallistua siihen ohjelmaan. Että miten paljon siinä taustalla ennen ohjelmaa olikin semmoista niin stressiä ja epävarmuutta ja kaikkia semmoista, niin kuin, mistä ei oikein saanut itsekään kiinni. Ja Mm. sitten se, siis totta, paljon on tehnyt töitä, mutta se ei ole tuntunut työnteolta, vaan se on tuntunut siltä, että no nyt mä Mm. tiedän itse asiassa, mihin mä käytän tätä energiaa. Mm. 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 Kyllä, kyllä. No, minkälainen sulla olisi itsellään, että jos viimeiset kysymykset, niin mitä sä toivot, että se nyt parin vuoden sisällä olisi vielä tapahtunut sun nyt Joo. työmatkalla? Okei. Parin vuoden sisällä mä oon saanut nuo tanssikurssit ja tunnit pyörimään vähän laajemmin. Mä pystyn sitä tekemään vielä kokonaisvaltaisemmin Mm. muuallakin kuin Merilapissa. Ja mä oon löytänyt sellaista yhteisöä ja verkostoa ympärille ja oikeita ihmisiä, Mm. ketkä tukee sitä omaa työtä, mutta myös sitä luovuutta. Ja erityisesti sitä luovuutta. Mm. Yes. No, mikä olisi sellaiset nyt viimeiset sanat, mihin päätetään, sellaiset alleviivaavat viimeiset sanat? Mitä sä sanoisit nyt, tai toivoisit, että joku olisi sanonut sulle silloin, kun sä oot myöskin aloittanut, tai olisi semmoinen hyvä muistutussana sille omalle työlle, ja nyt joku, joka myöskin muu tekee siellä tanssialalla töitä, niin mitkä olisit sellaiset sanat, mitkä sä haluaisit sanoa heille? Tota, sellainen ajatus, mihin ei ehkä itse silloin alussa täysin uskonut, mutta nyt uskon, Mm. että niihin omiin unelmiin kannattaa uskoa. Että ne ei ole vaan niinku unelmia, vaan ne on sellaisia, mitä kohti voi mennä. Mm. Omiin unelmiin kannattaa uskoa. Mm. Kyllä, näihin on hyvä päättää. Kiitokset, että tulit jakamaan sun matkaa ja lähdetään hirveästi nyt tsemppiä sinne kaikille kuuntelijoille, mutta myöskin sit, niin, omiin unelmiin kannattaa uskoa. Siihen on Kyllä. hyvä päättää tänään. Kiitoksia. Kiitos Jenna. Kiitos.